Tuli eilen tuossa Jussilt viesti, eli Kubelta, että tarvittaisiin näin päivän varoitusajalla taas autoi musavideolle ja pääsisikö messiin, niin meikän lomalla, eli onnistuu hyvin, viedään Benkku sitten Inka Mutsilua ja Inka pääsee myös Kravenilla mukaan. Chaserin siinä pesuvuorossa justiinsa ja Kravenin äsken pesin. Hyvin on saanut porukkaa kasaa. Meitä on nyt aika paljon autoja tulos. Kokoonnutaan tuossa Heurekalla sitten tuossa 4:30 aikoihin. Ja katsotaan sitten paikan päälle, että minkälaista kalustoa. Siellä on aivan laidasta laitaa japskipelejä ja on myös sitten euroautoja. Mutta tässä ei ole tosiaan tarkoitus, että kaikki olisi IDM, vaan ihan kaikenlaiset kiesto sallittu messiin. Mutta katsotaan sitten paikan päälle, että minkälaista kalustoa ja tosi siistiä päästä taas mukaan tähän hommaan. Ja tosi hyvä setti on varmasti luvassa. Pestään nyt pahimmat liat tuosta Chaserin päältä pois ja Crownin päältä. Tosiaan täältä Hyvinkäältä, kun ajaa tonne Helsinkiin päin, niin auto tulee ihan varmasti ole paskana vielä sielläkin päässä. Mut me lähdetään sitten Heurekalta tonne Malmin lentokentälle. Mä rupeen huuhtaseen tuota. Kävin äsken nappaa nopea vielä pientä evästä tuolta kaupasta. Mä patonkin ja juotavaa ja nyt suuntaan tuohon Heurekalle. Kello on tällä hetkellä 21:01, eli 20 minuutin päästä sitten liikkeelle lähtö siitä Heurekalta. Ja katsotaan, te paljon siellä jengiä jo tähän aikaan. Joo, eli nyt meillä on porukka tässä kasassa ja kaikki lähti nyt käynnistelemään autojaan ja tässä nyt alustava setti, osa tulee vielä perässä. Täällä on ihan kaiken näköistä kalusta, ai vitsi mä fiilaan. Tonikin sai sen sorku esille ja sieltä tuli 370 GT Skyline ja toinen perässä ja nyt lähdetään letkalla vetelään. Sovittiin, että Toni saa lähteä tuosta liidaa, se osaa varmasti parhaimman reitin tonne lentokentälle, kun on varmaan muutama kerran vetänyt aikaisemminkin siellä. Joku varmasti miettii paljon tossa suorerissa on tehoa, niin siinä on semmoset 1000 heppaa aika lailla. Et siinä on voimaa. No niin, odotellaan tässä nyt, että portit avautuu ja nyt on hyvin porukkaa täällä kasassa. Tänne tuli vähän pidempääkin jengiä ja hyvän näköistä. Tosi siistiä setti on varmasti luvassa, eikä ole ihan innolla. No niin, nyt alustavasti asettaudutaan tänne kentälle ja katsotaan miten nämä kiesit täällä jakaantuu tänne. Mutta sieltä vaan tulee jengiä ja siinä Inka Crownilla. Tosiaan Mäkkihän on sitten fiittaamassa tässä biisissä, eli Mäkki ja Kube yhteisbiisi. Käykää kuuntele sit, kun video tulee ulos. Mun kanavalla varmasti mä tuun sanomaan sitten, milloin video ulkona. Mä nyt julkaisin tämän videon aikaisemmin, eli saatte pientä maustetta tulevasta. Tässä näitä kohtauksia nyt on otettu ja nyt meillä on Christianin kanssa tässä pienet viivat meneillään. Siinä on semmonen yli 700 heppanen ja meikä 311 heppaa, että huonosti käy. Mutta lähdetään ottaa ottoi. Jussi valmiina siellä getarikyydissä ja meikä ehkä valmiina.
Joo, eli hetkeksi jätti tosiaan tähän. Ahtoputki oli lähtenyt irti tuosta ja nyt se on fiksattu, että lähdetään jatkaa kuvauksia. SMX ja niissä Kube. Katsotaan kummassa on enemmän löylyä. Kaverukset haasti toisensa nyt kun on mahdollisuus. Näyttää siltä, että Kube taisi viedä. Nähdään taas viikon päästä lauantaina ja se on täältä enää. Morjes!